Näin ilmoittaudut korkeakouluviikon Oulun ammattikorkeakoulun kursseille. Näet opintojaksotarjonnan alasvetovalikosta oikealta. Sinulle avautuu opintojaksojen kuvaukset, klikkaa valitsemaasi kurssia ja pääset eteenpäin. Paina sivun alalaidan mustaa painiketta lisää koriin. Tämän jälkeen klikkaa oikean ylänurkan korikuvaketta siirtyäksesi ilmoittautumaan. Klikkaa mustaa painiketta Siirry ilmoittautumaan. Valitse ilmoittautumislomake, jos sinulla on käytössäsi verkkopankkitunnukset tai mobiilivarmenne. Valitse kohta Olen toisen asteen opiskelija ja täytä muut tietosi. Merkitse kohta Annan luvan henkilötietojeni käsittelyyn ja paina Ilmoittaudu. Valitse haluamasi tunnistautumistapa. Mikäli sinulla ei ole verkkopankkitunnuksia tai mobiilivarmennetta, valitse Muut. Seuraa sivun ohjeistusta.